Jukkola-Avainen järjestäjän puolesta toivotan teidät tervetulleeksi tähän mediatilaisuuteen ennen Jukolaa. Meillä on kokonaisuudessaan tunti aikaa. Käydään ensin Venlat läpi. Venlojen ratamestari tulee esittäytymään. Sitten käydään Venla-joukkueet läpi, muutamia kysymyksiä, ja sen jälkeen pyydetään, että Venla-joukkueet jäävät edelleen tänne tilaan odottamaan Jukolan vastaavaa kierrosta. Ja lopuksi medialla on sen jälkeen mahdollisuus haastatella joukkueita vähän henkilökohtaisesti. Very briefly in English, welcome everybody. We have 1 hour to go, and we take Venla first, and Venla Kosseter. And then there are things, and after the interview, please stay in your table, and then we continue with the Jukola teams. And afterwards, media has some time to interview teams individually. Mutta aloitetaan heti Venloilla, ja Maippi Antikainen, Venlojen ratamestari, ole hyvä. Voit ottaa toisen mikin. Ja voit vähän vaikka esittäytyä ensin, että kuka on Maippi Antikainen. Tervetuloa kaikki tänne meidän lukkari Jukolaan. Se on Maippi Antikainen, oikein minä olen kyllä Marja-Leena Antikainen, mutta olen ollut jo 30 vuotta Maippi Antikainen. Olen 32 Jukolaa käynyt läpi, josta yksi on Jukolan puolelta, sitten Venlo ja muut juokset. Ja voin sanoa, että tuolla Venla-saunassa olen kuullut niin monta kertaa, kaikilta rouvilta leidiltä siellä toiveita ja olen niitä koittanut tänään, tai tein tänään vaan huomenna näette sitten, miten on toteutunut reitinvalinnat ja suunnitelma. Pakko aloittaa tällaisella klassisella kysymyksellä, miltä nyt tuntuu? Tämä on ollut aika pitkä urakka ja projekti, niin kerro nyt tuntemukset näin Jukolan aattona tai Venlojen aattona. 8 vuotta on tätä nyt tässä pyöritelty ja olen saanut sieltä 2014, että olen tässä ratamestarina. Meillä on taustalla semmoinen hyvä yhteinen tiimi, Pekka Lapila ja Heikki Andersson. Ja sillä porukalla tehtiin ensiksi Finspringin ja Huippuliiga ja SM-viestit ja nyt sitten tämä. Ja kyllä mä voin sanoa, että kun meillä on yhteistyö on saumatonta, niin yksi tätä ei tarvitse tehdä, ei pysty tekemään yksin. Ja kyllä mä voin sanoa, että mä olen levollisen mielen. Ihan todella jännittyneenä odotan huomista edään. Hyvä, kiitos Maitti ja jatketaan joukkueiden parissa. Hyvä, tervetuloa Nynämäkeen. Aloitanko ensin taustajoukkojen puolelta. Mari, minkälaisella kokoonpanolla Koleva Rasti lähtee viikonlopun Venlojen viestiin? No, meidän juoksujärjestys. Silja Kauppinen, Siiri Silvennoinen, Mia Mittynen ja Marja Teini. Ja pystytkö avaamaan hieman, mikä teillä on ollut ajatuksena, että juuri tämä järjestys tällä kertaa? Onko ollut erityisiä tekijöitä, että mennään näin? No, se on ollut oikeastaan aika selkeä. Meillä on tällä hetkellä yksi, tai käytettävissä yksi maajoukkueurheilija. Nykyisessä maajoukkueessa ja lähdetään sitä oikeastaan rakentamaan siitä, että Marika on tällä hetkellä meidän kovin nainen ja juoksee sen ankkuriosuuden, jolla osuudet tai sijoitukset sitten ratkotaan. Ja sitten kaikille pohjustajille on oikeastaan sitten vähän semmoinen oma rooli siinä ja tuo kevään tiiuliina näytti jo sen, että se meidän avausosuuksien pohjustus toimii hyvin ja siitä sitten lähdettiin rakentamaan. Minkälaisia rooleja teillä joukkueen sisällä on, jos nyt katsotaan vaikka kakkos-kolmososuudet, niin mitä niillä haetaan? No, mahdollisimman parasta paikkaa, tai hyvää paikkaa Marikalle tietysti lähteä sinne metsään, mutta että sillä tavalla siinä on tasaisia naisia koko joukkue, että niin kyllä kaikki suoriutuu kaikista osuuksista, tokikin pistetään sitten se kovin juoksija ankkuriksi, mutta että kyllä me halutaan olla siinä ankkuriosuuden lähtiessä niin korkealla kuin se on mahdollista, ja siinä meillä on juoksuvoimaa ja sitten meillä on taitoa ja
ehkä en avaa nyt enempää sitä. Se on varmasti hyvä näin. Ennen kuin mennään Miian puolelle, niin sen verran vielä sinulta, että mikä merkitys Venlojen viestillä on Kalevan Rastille seuraan joukkueen? No todella iso. Että kyllä se on niin kuin koko kauden, seuralle koko kauden tämä tapahtuma joka vuosi. 30 vuotta sitten Kalevan Rasti voitti Venlojen viestin. Nääräkö nyt uusin? No meillä on siinä joukkueessa Silvennoisen Siiri, jonka äiti juoksi silloin ankkurina siinä viestissä. Eiköhän se olisi jo aika. Aika olisi se. Siirrytään Miian puolelle. Kiitos Mari. Miia, minkälainen valmistautuminen teillä on ollut tämän vuoden kisan? Odotatteko jotain erikoista tämän kisan ympäriltä maaston ratojen suhteen? No ollaan tietysti täällä käyty Jukola-leiri. Käyty treenaamassa ja ollaan maastoa analysoitu ja ollaan toivottavasti mahdollisimman valmiita siihen. Ja kun läpi kauden on tietysti tehty vielä viestireenejä, että ne kiauttaa. Niin, Kalevan Rastissa taitaa nykyään juosta muuan Mynämäen suunnistajien kasvattia ja ilmeisestikin majoitutte tuossa ihan lähimetrien tai muutaman sadan metrin päässä, niin onko sieltä saatu hyviä vinkkejä, mitä täältä on odotettavissa? No varmaan on sitä kautta kulkeutunut meillekin. Pientä vinkkiä. Miten sitten sulla on uran aikana maajoukkueen edustuksia, maailmankuppia, EM-kisaa, laaja maastopankki? Tunnet erilaiset maastot erityisesti tai erityisen hyvin monipuolisesti. Onko siitä jotain hyötyä tällaisessa kisassa, kun ennakkoon puhutaan, että perinteinen varsinais-suomalainen maasto. Onko täällä tuossa mitään yllättävää, mikä voi olla joko positiivisesti tai negatiivisesti yllättävää? No maasto varmasti on niin kuin monelle tosi tuttua, mutta viestitilanne ehkä tuo sen, että siellä voi olla paljon yllätyksiä sen takia. Pitää olla aika paljon valmis mihin vaan. Mikä on, tarkoitan sen verran tuohon, että pitää olla valmis melkein mihin vaan, niin minkälaisia niin kuin pääkopassa, mitä ajatuksia siellä, minkälaisia eri skenaarioita pyörittelet, mitä voi tulla vastaan, mihin pitää olla valmis sen urheilijan siinä kohtaa, kun tilanne on tiukimmillaan? No aika lailla mitä vaan keksii miettiä. Mun mielestä oli hyvä Nordhubin kirjassa, kun se mietti, että mitä jos sillä toinen side hajoaa tai jotain muuta vastaavaa, että mitä nyt vaan keksii miettiä, niin mitä sitä valmiimpihan sitä voisi olla. Juuri näin. Hyvä. Loppuun vielä. Missä vaiheessa tämän vuoden Venlojen viesti ratkeaa ja ketkä ovat ratkomassa sitä? No, eiköhän se aina maalisuoralla ratkea, mutta toivotaan, että me ollaan siellä taistelussa mukana. Hyvä. Toivotan näin. Kiitoksia ja onnea huomiseen. No, me lähdetään siitä tänä vuonna, että kokemus jyrää alkupäässä. Eli Karo aloittaa. Ja sitten meillä on Minna Kauppi toisella osuudella ja sitten on Anna Närvi ja ankkuri päästetään irti sitten Elisa Mattila. Joo, teillä nimenomaan on Elisa siellä loppuun laitettu ja se kokemusta siihen alkuun, niin kun te olette valmistautuneet tähän kisaan, niin minkälaisiin asioihin te olette kiinnittäneet huomiota sitten? No tietysti maastotyyppi, se on meille kaikille tuttua. Jokainen on juossut täällä Varsinais-Suomessa aika paljon. Ja sitten tietysti tämä meidän hyvä joukkuehenki, niin sitä ollaan pidetty yllä pitkin vuotta. No Karoliina, sä oot aloittanut usein viestejä ja tullut varsin hyvissä asemissa vaihtoon. Miten sä valmistaudut tähän aloitukseen? Ja se on kuitenkin aika jännittävä paikka, kun siellä on satoja naisia takana ja kaikki odottaa sulta, että pitäisi tulla hyvä suoritus ja mielellään siellä kärkipäässä. Niin miten sä niin kuin valmistaudut henkisesti näihin kaikkeen, että mitä sulla voi tulla siinä eteen ja sitten kun sä huomaat siellä metsässä, että nyt tulee jotain sopivia ajatuksia, niin miten sä toimit siinä kohtaa? No kyllähän niitä semmosia mielikuvia käy etukäteen aika paljon läpi eri skenaarioita, mitä voi tulla, että onko siellä yhtäkkiä yksin keulassa vai tuleeko jotain virhettä jonkin takamatkalla ja ketä siinä on ympärillä ja mitä siinä tapahtuu. Että aika lailla siinä tässä lähiviikkojen aikana käydään ne kaikki skenaariot läpi käytännössä, että mitä voi tapahtua ja miten siihen pitää reagoida. Ja sitten toki noissa treeneissä myös vähän luonut itselleen semmoista
tilannetta ja mielikuva just siitä, että jos tämä olisi viestitilanne, että miten mä tämän hoidan siinä. Et niitä ainakin. Joo, kuulostaa kyllä hyviltä. No, mitkä teidän tavoitteet on? No, kyllä me tuossa puhuttiin, että ei sitä pitää lähteä nöyristelemään, että kyllä sinne kolmen sakkiin. Meillä on niin hyvä joukkue ja naiset kovassa kunnossa, niin top kolmoseen. Ja vielä loppuun sama kysymys, mitä paljon rastilaisille, että missä teidän mielestä, tai missä te aiotte ratkaista tämän viestin? Pitäisi mun nyt sanoa, että avausosuudella. Mutta siis toki naisillakin on niin lyhyt viesti, 4 osuutta, niin kaikki osuudet on aika ratkaisevia. Ja sitten meilläkin on aika kovia tekijöitä siellä niin kuin joka osuudelle, että siellä voi ratketa se jo vaikka 2 osuudella, että jos ei sinne ankkurille asti jätetä. Että. Mut katsotaan vähän se vaikka kuin Mia, että sitten maalilinjaa ylittäessä vasta ratkee lopulta. Ja sitten täytyy sanoa vielä, että Elisa on varautunut siihen, että ottaa syöksyjä sitten niin pesäpallokentällä konsanaan niin loppuratkaisuissa. Kyllä, tästä nyt päivällä puhuttiin jo. Joo, hei kiitos. Kokoonpanolla Jämsä lähtee huomiseen kilpailuun. No niin, Jämsä lähtee huomenna kilpaamaan järjestyksessä Merja Rantanen, Inka Nurminen, Illa Pitkänen ja Venla Taulavuori. Eli lyödään kokemusta alkuun. Joo. Venla oli Merja oli 10 vuotta sitten Vantaalla aloitusosuuden nopein, niin annetaan uusi mahdollisuus. Paha pistää paremmaksi enää siitä, mutta ero voi vastata. Mitäkäs Hilla, 3 nuorta ja erittäin lahjakasta suunnistajaa joukkueessa ja sitten erittäin kokenut 3-kertainen maailmanmestari Merja mukana siinä. Minkälainen merkitys sillä on teille nuorille, että joukkueesta löytyy tuollainen hyvin kokenut ja menestynyt urheilija? Mitä hän pystyy tuomaan teille tällaiseen kuitenkin suht paine-alttiiseen tilanteeseen? No me ollaan suurin piirtein samanlaisella joukkueella just jo monta vuotta, että mäkin olen ihan 16-vuotiaasta asti päässyt Merjan kanssa samaan joukkueeseen tai Venloissa. Ja se aina se tuo silloin pienenä, se oli se meidän ykköstykki ja nyt meillä alkaa olla sitten, että me kohta ohitetaan se, että kyllä sieltä on oppinut ihan hirveästi ja pienenäkin päässyt sitten lähemmäs kärkeen hakemaan sitä fiilistä, kun on se siellä vähän eri kuin sitten niillä vähän hitaammilla sijoilla, vaikka sielläkin on sitten kyllähän todella hyvä fiilis täällä Jukolassa, kun tämä on kunnon sellainen kuntotapahtuma, mutta se ei ole ihan yhtä tavallaan koodeja huudella siellä kärjessä, niin on päässyt jo monta vuotta sitä kokemaan. Ja kuitenkin teillä on jo niin monta viestiä yhdessä takana, eli siellä ei ole sellaista puserusta, että pakko onnistua, kun on Merjakin on joukkueessa. No ei, ja nyt me saatiin tälle puolelle toi Venla, että se ei ole meidän kanssa aikaisemmin juossut, mutta se on ollut meidän niin hyvä kaveri, että se tuntuu ihan siltä, että ihan kavereita ollaan. Ja sitten me just ollaan pidetty tiimipalveria sun muuta, ja meillä on hyvä fiilis. Eli on niin kuin olisi jo pitkään juossut samassa joukkueessa. Miten, vaihdetaan sen verran Markoon vielä, että joukkueen valitsemisesta Merja kun juoksee avausosuuden, onko se nyt all in vai safety kautta sillä, niin haetaanko siitä, että sitten roikutaan viimeiset 3 osuutta vai onko se totuus niin, että nyt vaan mennään kovempaa jo näillä nuorempien voimilla? Juoksujärjestystä mietittäessä, niin meillä vaikuttaa sen, että Inka on tänä vuonna keskittynyt sprinttiin ja tuli valituksi sprintti MM:iin. Hän ei juurikaan juossut maastoissa, niin hänelle halutaan antaa toinen osuus, että on semmoinen rauhallinen osuus. No sit jää Merja ja Venla meidän juoksijoista on seuraavaksi kovimpia ja niiden kanssa tarvii sitten ne 2 pitempää osuutta valita tai siis hoitaa. Ja sitten siitä kokemusta haluttiin laittaa alkuun ja nuoruuden intoa loppuun. Hienoa. Loppuun, minkälaisen sijoitukseen te olette tyytyväisiä huomisen alkuiltana? No kyllä meidän tavoitteena on lähteä parantamaan. Me ollaan silleen hitaasti ja varmasti nostu vähän ylöspäin joka vuosi, niin lähdetään sille. Sillä mennään. Hienoa. Tsemppiä huomiseen. Kerropa Sami, millä kokoonpanolla Turun alueen paikallisjoura Paimiolasti lähtee huomenna kisaan? No Iina aloittaa ja sitten toisella osuudella Evelina Hirvonen,
ja kolmannella osalla Ola Hornet puolalainen ja Alfrina Miljoväätäinen. Ja minkä takia juuri tässä järjestyksessä? No se on oikeastaan muotoutunut tässä niin kuin parin viime vuoden aikana tähän. Et Iina on ollut semmoinen varma aloittaja meillä ja suoriutunut niistä tosi hyvin ja viime vuoden kukollassa aloittu myös. Sitten toisaalta en nyt malta olla mainitsematta taas itse sprinttiä kisoja, että Hornet on kuvannut menossa sinne ja on panostanut siihen niin selkeästi ja sen takia halusin hyvin panostua. Tähän ollaan kuunneltu naisiakin, mutta jokainen voi katsoa viime vuosien isojen viestien loppuratkaisuja ja osuuksien loppuratkaisuja, kuinka familia siellä on. Se oli kyllä aika lailla itsestään sellainen valinta, kuitenkin tässä tulee senkin. Joo, Iina, te olette järjestänyt Jukolan viestin ja myöskin usein taistelut kärkisijoituksista, niin mikä Venlojen viestin merkitys teidän seuralle on? No tietenkin on iso merkitys, että se on vuoden päätavoite ja ollut tosi tärkeä ja niin viestikilpailut ylipäätään on seuralle tärkeitä, niin Venla on tietenkin siinä ihan se kirkkain tähti. Tämä Lukkarin-Jukolan maasto tosiaan, tai maastotyyppi, ei Lukkarin-Jukolan maasto sinänsä, mutta maastotyyppi on teille tuttu, niin mitä te olette miettineet, mitä teidän pitää ottaa nyt huomioon tuolla sitten metsässä? No pitää olla valmis tietenkin kaikenlaiseen ja se voi olla myös hyvin vaihtava se maasto, mutta ollaan tietenkin paljon juostu tämän tyyppisissä maastoissa ja maastotyyppi on sinänsä tuttu, niin siinä mielessä voidaan sitten varmoina lähteä kisaan. Kyllä mä kuulinkin, että olette tosissaan koko kevään satsannut nimenomaan Venloihin, niin millä tavoitteen te lähdette nyt tähän sitten kisaan? No varmaan silleen kovin tavoitteen, mutta tärkeänä se, että suoritetaan kaikki hyvin, niin sillä tavoitellaan ja saadaan se hyvä lopputulos, niin se ehkä ensisijalla kuitenkin, eikä se sija sitten tässä hetkessä mielessä. Kyllä, saadaanko Samilta puristettua niitä sijatavoitteita? Ei ole asetettu mitään sijatavoitetta. Kyllä mä johonkin sanoin, että kyllä mä kymppijoukkoon uskon, mutta mua on kyllä rohkaistu kovemmista niin suorituksista ja niihin voisi olla mahdollisuus. Kyllä mä oon ihan samaa mieltä, mutta niin kuin Iina sanoi, niin ensin täytyy tehdä ne suoritukset. Ja tosi nälkäinen joukkue on kyllä, täytyy sanoa, että kaikilla on varmasti niin kuin unelmia ja näin, mutta tehdä ne suoritukset ensin. No nähdään huomenna sitten, mihin se riittää. Kiitos. No joo, meillä tuli loukkaantuminen vielä tässä ihan viime tipassa, tai sanotaan aika nyt, että Alexandra Enlundin vamma ei ollut parantunut, niin hän ei voi tuosta sitten ollenkaan. Niin meillä aloittaa Katja von Schutz, joka on nyt ollut meillä aika vakio aloittajana. Luotetaan vahvasti Katjan kyky juosta ensimmäistä osuutta, ja sitten toisella osuudella on Yvonne Gunnell, 33. Venlojen viestiä juokseva ykkis. Ja kolmannelle osuudelle sitten, missä Aleksandra suunniteltiin juoksevan, niin juoksee nyt Gill Laureen, joka hyvin paikkaa kyllä Aleksandra, ei siinä mitään ongelmaa. Nuori 20. Ihan olisiko Suomen kymppijoukossa suurin piirtein, voisi sanoa, jos hyvin menee SM:ssä. Ja sitten ankkurina on Ami Nymal. Maajoukkue suunnistaja ei ole menossa sprintin tämän kisoihin. Okei, onko sen vihreän fråga till Ami? Angående just Yvonne Ykis Gunnell, jag kollade med henne, det är hennes 33 gången hon springer i första laget. Och först var hon för IK Falken och sen hade hon varit Parka Siet. Men alltså hur känner ni? Vad är hennes betydelse för ett annars ganska unga lag? Vad betyder hon för er? No, just det där att 33 gånger i första laget. Man kan alltid lita på att hon alltid kan springa. Eller man har kunnat lita på hittills. Så det har varit i alla fall, man har inte behövt fundera på det. Utan man har inte kunnat lita på att jag ykisar mig. Och hon har ju alltid bevisat också i just FN-tävlingar att hon har varit helt bra form också och han klarar sig. Att det har inte varit någon fråga om heller att hon ska inte ha varit i första laget. Hur är det?
snackar ni med varandra till exempel att ge till exempel dig några tips att hur du ska springa sista sträckan eller det mer att du vet själv vad du ska göra? No, i laget vi inte riktigt så gammal i vårt lag, men det är sådana här ungsamliga vandrar. Alla ungefär lika. Vi ger lite tips hit och dit. Hur känner du själv? Vad känner du att du kan utmana alla andra elitlag? Ni kommer inte placera bland de tre bästa, men annars, känner du dig trygg inför den lagavlen? No, alltså, nu tror jag att i den gruppen som jag sitter ute i skogen så hänger jag nog med i den gruppen i alla fall. Sitten vielä yksi kysymys koskien maastoon. Tämähän on teille hyvin tuttu maasto. Tyyppi. Miten se vaikuttaa, merkitsee esimerkiksi mille sijoituksille te uskotte pääsemään tämän vuoden Venlojen viestissä justiin, koska tämä maastotyyppi on teille niin tuttu? No, mä luotan siihen, että jos kaikilla niin hyvin menee, niin sitten mä kyllä niin 20 joukkoon nyt tuolla joukkoilla hyvin voidaan päästä. Että ainakin parannetaan edellisvuoden sijoitusta toivottavasti. Ja teille ei ainakaan ole ketään, jotka satsasi erityisesti sprintiin, eli te olette kaikki metsämenijöitä, eli siinä mielessä näyttää hyvältä. Joo, kyllä, ja kotimaasta. Näissä maastossa me kaikki ollaan suunnistettu aika paljon. Kiitoksia. Kiitos. Pyritävät ja huomenna joukkoilla Anni Haanpää, Saija Kinni, Lotta Eerola ja Venla Haiku. Ja tuo kolmas osuus on lyhin osuus selvästi. Niin meidän nuorin ja niin, nuori on sillä osuudella. No, avaatko vähän suunnistuksesta vähemmän tietäville, mikä merkitys sillä osuusjaolla on? Minkä takia on tärkeää laittaa just tietyn osuuksille tietynlaisia juoksijoita? Me laskettiin tällä kertaa sillä tavalla niin kuin sen matkan mukaan, että vahvat juoksijat on siellä pisimmillä osuuksilla ja sitten niinku tavallaan niinku sitten vähän niinku kevyempi tehtävä niinku siinä ylemmällä osuudella, niin se sopii sitten nuorimmalle. Ja kyllähän nyt niinku tässä monella joukkueella oli useampi mainitsi sitä, että haluaa olla alusta asti jo mukana siinä viestissä, ja se on meilläkin ollut ajatuksena, että meillä on siinä sitten vahvat kaksi juoksia kahdella ekalla osuudella. Pyrintö pitää nimissään edellisen suomalaisvoittajan titteliä vuodelta 2010. Eli 12 vuotta sitten juostiin siellä Kytäjän maastoissa, ne oli varsin erilaiset mitä täällä nyt on. Venla Harju ja Saila Kinni on edelleen mukana tässä joukkueessa jopa samoilla osuuksilla mitä silloin oli. Niin mitä suunnistuksesta tekee sellaisen lajin, että voi pärjätä siellä terävimmällä huipulla näinkin pitkään? Niin, tuossa oli juuri Ivan Kynien esimerkkinä, että 33 vuotta niin ykkösjoukkoissa, tämä on kestävyyslaji. Ja nämä matkat Venlojen viestissä ei ole kovin pitkät. Että sen puolesta niin 15-vuotiaana pystyy jo... No muutama vuosi sitten 15-vuotiaat ei vielä saanut jostain ankkuriosuutta, mutta nyt ne on vain suosituksia, että nuorimmat ei välttämättä ehkä pisimpään, mutta todella näin pitkiä osuuksia, niin 15-vuotiaasta alkaen niin voi jo sitten siellä käydä seuraamassa, että miten huiput juoksee ja jopa itsekin pystyä juoksemaan aika hyviä suorituksia. Ja sitten, niin kuin nyt on nähty, niin 40-vuotiaana vielä ja ylikin, niin aika hyvin pystyy tämmöisessä kestävyyslajissa niin ihan sitä terävintä kärkeäkin vielä haastamaan. Näinhän se on. Pyrinnön joukkueessa tosiaan kaikki juoksee Pyrinnön omia kasvattajia. Mitä teillä tehdään oikein, että tämä on mahdollista? No meillä on tietysti aika suuri kaupunki siinä, meillä Tampere, ja meillä on ihan upeita oravapolkuvetäjiä, ja siellä on laaja joukko ja hyvä organisaatio, niin se on semmoinen yksi vahva puoli, mitä meidän seurassa on, ja se on kyllä kiitos juniori-ohjaajille, että he tekevät hyvää työtä. Joo, se on kyllä näkynyt siellä. Lopuksi vielä, millä tavoitteen te lähdette siihen kisaan nyt sitten? Me lähdetään niin
on hyvä suoritus. Tämähän oli muutama vuosi sitten oikein pannassa, että urheilijat ei saa tuollaista käyttää tuolla tylsää, mutta nythän on ihan huippu-urheilijat monissa lajissa sanoo, että sehän on se ainoa oikea tapa lähteä kisaan. Ja niin, sillä me lähdetään. Ja se on ollut meidän semmoinen avainas ja kyllä aika monet vuodet. Ja täällä on, niin kuin äsken kuultiin, monta mitä hyvää suomalaisjoukkuettakin, että hirmu tasaisia joukkoita on paljon. Että tulee aika hieno viesti huomenna. Joo, uskon kanssa niin, ja varmasti mahdollisuus tehdä mihin tahansa. Kiitos Anita. Kiitos. Mutta tässä minä olen suunnista edustanut sitten vuodesta 77 ehkä 76 välimaa. Näitä ratamestarihommia sitten on tehnyt tosiaankin, niin meidän omissa kansallisissa jo pidemmän aikaa. Tämä Jukolan ratamestaruus on ollut niin kuin mulle tosi hienoa. Sitten on päässyt tähän hommaan mun oppi-isä Jarmo Jokila. On auttanut hirveästi tässä, he on parhaat maastonpyyntiä ollut. Ja yhdessäkin on paljon katsottu niitä reitinvalintoja pisteitä. Mut nyt on sitten toivottavasti kaikki nauttii. Parhaammin on tehty. Tuossa on sun lehtijutuissa silmiin, että Jukolaa pidetään yhtenä tällaisen talkootyön suurimpana ponnistuksena Suomessa urheilutapahtumista. Niin kerro nyt vähän, oletko edes uskaltanut laskea, että paljonko tämä on tarvinnut sinulta päivätyön ohessa talkoa aikaa karkeasti ja kuinka pitkään on ratojen parissa tehnyt töitä? En ole laskenut. Joskus menee 10 minuuttia koneella, joskus menee 6 tuntia putkeen. Joskus mä käyn maastossa pyörähtämässä pari lastipistettä, joskus samoilleen siellä 6 tuntia. Se on vähän fiiliksen mukaan ollut 5 vuotta ohjelmassa. No suositteletko jollekin muulle tätä hommaa, jos joku tulee kysymään, että on pyydetty ratamestariksi, niin mitä sanot? Totta kai, pitkäjänteinen pitää olla ja valmis kaikenlaisille muutoksille. Meillä on tullut, mulla on varmaan versio 54 Jukolan radoista. Jatkuvasti tulee jotakin pientä muutosta. Mistä ne muutokset lähinnä tulee? No omasta alusta. Ja maanomistajista, luontoselvityksistä, kaikenlaisista, mitkä niin kuin... Siellä on tosiaankin nyt, varsinkin kun siirrettiin vuodella, niin maasto muuttui aika paljon. Tuli hakkuita ja keltainen muuttui vihreäksi ja tuli sellaisia muutoksia. Hyvä, kiitoksia Heikki. Okei. Alltså, ni vann ju årets 10-mila, men nu vet jag att ni saknar åtminstone tre löpare på grund av blivande, eller kommande VM. Hur har detta påverkat? Hur ser lagomställningen ut? Ja, det är klart att det påverkar laget att vi tappar två stycken löpare som vann sina sträckor på 10-milan. Men jag tycker vi att brett lag och vi har faktiskt två stycken som sprang i andra laget också som har visat väldigt bra form och tagit en plats i första laget nu. Så att, jag tycker laget ser riktigt starkt ut ändå. Hur länge visste ni att det kanske kommer att hända så att hur länge visste ni att de som är VM-aktuella att de kanske kommer att skippa Jukola? Det visste vi egentligen inte förrän någon vecka innan här. Det var mycket diskussioner och ja, Jukola betyder väldigt mycket för oss som klubb och också för jag vet både Lukas Liland och Luca Abbasé, men det var lite diskussion med deras förbundskaptener och landslag som med tanke på sprintstafetten på VM som går nästa helg som de fick göra det valet. Men inget större tjafs eller sånt? Nej, det var ju tråkigt såklart, men de är väl ledsna för att missa Jukola såklart, men vi har sagt att om vi inte vinner i år så får vi komma tillbaka nästa år. Okej. Jag råkade säga att Oskar Sjöberg som bor i Göteborg och springer i ett lag, att han har förberett sig väldigt noga till årets Jukola. Han har till exempel redigerat åtminstone två Göteborgskartor så att de ser ut som finska kartor. Alltså han har bytt gul färg mot grå färg på berghällarna. Och jag tänkte på det att,
Att har ni gjort något motsvarande i Uppsala? Ja, vi har haft några specifika stafetträningar här inför i Uppland som vi även har gjort samma grej, att vi har ändrat de gula höjderna till gråa. Har ni till och med översatt alla namn till finska? Till och med översatt namn. Albin Leinen, Rasmus Leinen. Trevligt. Var det Oskars idé eller vems idé var det att göra så? Det var faktiskt Johan Runesson från Tampere Pyritor som har stått för den sista träningen. Men ni har inte varit på något träningsläger här i Åbo-trakterna? Nej, vi har varit här några dagar nu. Kom igår så har vi haft en prioriterad stafetträning igår och så annars har vi varit ute på träningskamperna. En sista fråga. Vad säger ni? Hur och var tror ni att årets Jukola kommer att avgöras? Alltså vilken terräng det är? Jag tror ofta sträcka 4 och 5 brukar det hända väldigt mycket. Att det är där det kan spricka lite. Så att, jag tror att det kan vara där det avgörs, att det gäller att vara med dit och sen, sen kan det ändra saker. Så därför har vi Rasmus vid sträcka 5. Tack så mycket! Ihan huippusuunnistuksessa se on yksi vuoden tärkeimmistä, mutta ei kuitenkaan ainoa tosi tärkeä tapahtuma. Me tietysti haluamme menestyä myös arvokilpailussa ja SM-kilpailussa, mutta sitten taas seuran kokonaisuutena, niin me kyllä panostetaan siihen aina, että meillä on monta joukkuetta, jotka osallistuu Jukolaan. Nytkin en muista tarkkoja lukuja, varmaan järjestetään paremmin tällä hetkellä, mutta me yritetään niin kuin olla yhdessä niin kuin iso ja onnistuva Jukolassa. No miten lähestyvät sprinttisuunnistuksen maailmanmestaruuskilpailut? Onko se vaikuttanut teidän joukkueen kokoonpanoon ja millä järjestyksellä lähdette huomenna Jukolapiestä? Ensimmäiseen kysymykseen, että ei. Ja toiseen kysymykseen, lähdetään joukkueella Arttu Syrjäläinen, Veli Kangas, Einari Heinaro, Miika Suominen, Tuomas Heikkilä, Topi Syrjäläinen ja Olli Ojana. Hyvä, ja vaihdetaan sitten Olliin. Olli, Helsingin suunnistajat jo muutaman vuoden ollut suomalaisjoukkueista ennakkosuosikkina, niin miltä tuntuu lähteä juoksemaan ja ankkuroimaan ennakkosuosikkina yhtä kovinta suomalaisjoukkuetta? No tosi hienolta, että kyllähän se on varmasti jokaisen pikkupojan unelma on päästä kärkijoukkueessa juokseen Jukolassa ja taistelee niistä kärkisijoista. Että kyllä on lapsena tullut paljon noita Jukola-lähetyksiä seurattuna sekä liveenä telkkarista että sitten jälkilähetyksenä haaveillut siitä, että kyllä se niin kuin hienolta tuntuu, että nyt on itse siinä tilanteessa, että pääsee kokemaan sitä kärkitaistelun tuntua siellä aamuisessa metsässä. No mitä olette tänä vuonna tehneet eri tavalla valmistautumisessa, jotta nyt sitten nousisitte vielä ihan korkeammalle pallille ja pääsitte tähän istumaan 7 veljestä jakkaralle joskus sunnuntai-aamuna? No ei varmaan mitään varsinaisesti eri lailla, että enemmänkin ollaan jatkettu samaa rataa, että harjoituskaudella yritetään aina treenata monipuolisesti sekä taitoa että fysiikkaa ja psyykettä ja sitä kautta nostaa meidän perustasoa koko joukkueena ja sitten tässä kun kilpailu lähestyy, niin pyritään vaan keskittyä siihen omaan suoritukseen, saada se oma maksimi irti ja sitten katsotaan mihin se riittää ja seuraava harjoituskausi taas yrittää parantaa sitä perustasoa. Muistatko Olli, milloin on suomalainen mies juossut Jukolan viestin voittajana viimeksi maaliin? En kyllä muista, että nyt joutuu, pitääkö arvata. Voi heittää arvauksen. Tuota,
No ei ole kyllä tosiaan yhtään varmaa tietoa, että menisikö se kuitenkin ihan tuonne Salmen Janne asti. Ja ne 2006 Vehtalahden veikot niin, ja Tervet Vööt. Eli oltiin Varsinais-Suomessa, niin onko nyt sitten taas Varsinais-Suomessa sen aika, että suomalaisessa joukkue ja suomalainen ankkuri on ensimmäinen maalissa? Joo, mä toivotan aivan muuta näin, että nyt on useamman vuoden ollut ruotsalaisvoittaja, vaikka hieno niiden kanssa on kilpailu, mutta toivotaan, että tänä vuonna olisi suomalaisvoittaja. Meitä on monta hyvää ehdokasta ja toivottavasti joku se onnistuisi nappaamaan. Vielä viimeinen kysymys Henrikille. Helsingin suunnistajissa 7-kertainen Jukolan voittaja ja 90-vuotistaivia, että nyt Juhani Salmi kyllä menehtyy talvella, niin miten hänen perintö tai henki näkyy teidän joukkueen valmistautumisessa ja oletteko jotenkin tästä ammentaneet hänen menestyksestä ja kokemuksista? No, Juhani Salminkylä ja Jukolan viesti on tietysti sellainen yhdistelmä, joka jotenkin liittyy Helsingin suunnistajiin hirveän vahvasti ja se on niin kuin meidän tämmöistä perintöä. Jussilla tietysti niin kuin hirveän monia urheilusaavutuksia on, mutta usein unohtuu se, että Jussi oli sydämeltään tosi vahvasti niin kuin joukkuepelaaja. Ja se on ehkä se, mitä me niin kuin Jussin tavallaan tämmöistä perintöä jatketaan, että me pyritään lähestymään viestikisoja nimenomaan niin kuin joukkueena, joukkueen rakentamisen kautta ja pidetään huolta hyvästä joukkueen hengestä ja tämmöistä niin kuin joukkueen suunnitelmallista strategisesta lähestymistä vasta viesteihin. Ja tämä on varmaan sitä niin kuin Jussin perintöä, jos mikä. No niin, kiitoksia Helsingin suunnistajat. Epa Junen, Markus Räsänen, Santeri Silvennoinen, Graham Priestwood, Lauri Nenonen, Thomas Trille ja Miika Kirmu, mutta ei tässä koskaan tiedä. Täytyy varmaan laittaa puhelinäänettömälle, että ei tule mitään viestejä tai vastaavaa, mutta iskukyky on ihan hyvä ja ollaan hyvin valmistauduttu, niin odotetaan ihan innolla tiukkaa kisa. Onko teillä tapahtunut tässä viime metreillä jotain muutoksia tai jotain mustia hevosia noussut joukkueeseen? No kyllä me tällä viikolla on kertaalleen jouduttu juoksujärjestystä vaihtamaan, että toivottavasti ei enää. Toivotaan, että ei tarvitse enää. Jere, kolminkertaisena Jukola voittajana. Mitä Jukola viesti sulle merkkaa? Minkälaisia fiiliksi se nostaa ja vieläkö tosiaan tämmöinen kokenut urheilija niin syttyy tänne viestiin taistelemaan? No, Jukolan viesti on aina nuoresta alkaen ollut se niin kuin suunnistuksen ykköstapahtuma, mistä on niin kuin haaveillut ja lenkiläistä motivaatiota hakenut. Ja kyllä se sama pikkupoika löytyy sieltä sisältä, vaikka ensimmäistä voitosta on nyt itse asiassa tasan 10 vuotta tänään. Ne vanhat pätkät, niin kyllä se aina kylmät väreet nostaa iholle, kun kattelee areenasta Jukoloita, missä on itse ollut mukana juoksemassa. Uskon sen. Teillä on voittamisen kulttuuri siellä Kalevan Rastissa. Miten te pidätte sitä yllä siellä? No, aika vähän me voittamisesta puhutaan. Se on sitä teknistä suorittamista ja keskitytään siihen, että tehdään ne hommat niin hyvin kuin osataan, että ei se mun mielestä voittamisen kulttuuri rakentuu sen tekemisen ympärille. Joo, sitten Antilta vielä, niin, tai kumpi tahansa toki voi vastata tämän vuoden Jukolan viesti, niin mitä te olette tuumeillut, missä se ratkaistaan, voitto? No mä uskon, että siellä loppupään osuuksilla mä ennakoin, että tulee aika tiukka kilpailu tässä maastossa, joka varmasti sopii kaikille hyvin. Että ehkä voisi olla niin, että kuudennella osuudella tapahtuu semmoisia ratkaisuja, että siellä joku ankkuri pääsee sitten muiden edellä jonkun verran metsään ja katsotaan, pystyykö se pitämään. Toivottavasti me ollaan siellä näkemässä sitä ja kokemassa sitä ratkaisua. No niin, sitten hetken päästä se nähdään. Kiitos Antti ja Jere. Mietittiin pitkään, tuossa kysyttiin ensin juoksijoilta, että mitä kukin haluaisi juosta ja sitten valmennusporukalla pohdittiin, että mikä se paras olisi ja päädyttiin siihen, että Hirvikalli ja Joni, hän on vahva kokenut aloittaja, että hän aloittaa. Sitten Sivi Lauri, hyvänä yösuunnistajana,
kakkososuudelle. Sitten kolmoselle pannaan lisää puita uuniin ja pannaan kraattori siihen. Sitten vieressä seisova nuori mies voitais sykora lähtee nelososuudelle. Vitoselle sitten pannaan vähän sprinttivoimaa, kun yksi sprinterikin on tänne kisoihin eksynyt. Tim Robertson, kutoselle Kenny Kivikas ja silti Timo saa kunnian toimia ankkurina tänä vuonna. Millä logiikalla nyt päädyitte tähän, että tämän vuoden juoksujohdistus on juuri tämän näköinen? Oliko se enemmän valmennusjohdon vai urheilijoiden mielipiteiden ja kuunteluiden pohjalta tehty? Yhteistyössä syntyy, että me nähdään, että tämä koko prosessi niin yhdessä tekemällä niin ja yhdessä valmistautumalla tulee paras tulos. Onko joukkoissa nyt jotain uutta nousevaa kykyä tai mustaa hevosta, jota suuri yleisö ei vielä tunne, mutta ehkä ensi yön tai lauantai suunnittain välisen yön jälkeen tuntee? No sanottako, että Tim Robertson sprinteri vitososuudella, hän on 200 MM-kisoista saanut mitallin ja todella kova juoksija ja sitten vieressäni oleva nuori mies myöskin, niin varmasti tulevaisuudessa nostaa vielä tasoa. Mutta hän on kyllä iästään huolimatta kokenut tämän seudun suunnista, että vuonna 2016 Oravatornissa on ollut suomalaisen suunnistuskokemuksensa. Okei, okay, Wojtek, we can switch to you. Jukka was saying that you are young but very experienced and you have been running here in Minamäki area earlier. Tell me a little bit, you are coming from Czech Republic, so what is the meaning of Jukola for you as a runner? I guess Jukola has always been something which we've been like hearing of since we were like young orienteers, especially from our like from the elite runners, from the Czech elite runners of that time, because they always had like, I don't know, had these videos from Jukola or whatever, just sharing some stuff. And when I was like little orienteer, I was like, okay, it looks pretty epic. I want to try that sometimes. And here I am now. And how many Jukolas you have been so far running? Have you counted? I guess 5 or 6. Okay, so Kobe has been doing very good recently. In the recent years, there have been some victories also. So what do you expect that the team during this year's Jukola will perform? What is your objective or what are you expecting? I guess the goal is, as every year and every competition, to just have fun and enjoy it, of course. I mean, heading for the highest places is a good bonus. If everything goes well during the night, I guess we can achieve something nice, but it's pretty much open. Okay, thank you. Kiitos. Joo, että me hävittiin taistelu Puolan ja Ranskan maajoukkojen valmennusta vastaan, sen takia meillä on pari tyyppiä poissa. Tällä hetkellä joukkoja on Topias Henriksson, Pasi Ikonen, Mari Tokanen, Juunas Järvi, Ari-Pekka Joensuu, Samuel Heinonen ja Frederik Tranchant. Ollakseni ihan rehellinen, niin mua ei edes hirveästi harmittanut näiden kahden ulkomaalaisen poisjäänti. Meillä jäi jäljelle semmoinen joukkue, kenen kanssa me ollaan valmistautunut tähän kisaan kaikista tiiviimmin. Meillä on edelleen erittäin, hyvä joukkue. Ja toisaalta se sprintti MM:n aiheuttama lieviä ilmiö oli kyllä niin kuin tiedossa jo kauan aikaa tuota pitkästä alkutalvesta lähtien. Mutta mikä harmitti sitten paljon enemmän oli Topias Ahonen Fulussa, joka ei salli sitten juoksua Jukola-viestissä. Se on paljon isompi kirpaisu ainakin itselle valmentajalle. Joo, kuulin siitä. Samuel, Sami sanoi, että olette valmistautunut yhdessä tähän Jukolaan, niin minkälainen matka teillä on ollut? Mitä te kaikkia te olette tehneet, että te olette nyt mahdollinen iskukykyinen tällä joukkueella, mikä nyt sitten toivottavasti ei enää muutu, minkä laulun meille sitten viivalla nähdään? No kyllä oikeastaan siitä asti, kun itse vaihdoin paimion rastiin, niin alettu puhumaan Mynämäki Jukolasta. Et joskus jo kyselin, eikä tässä ole vielä muutama Jukola välissä ennen sitä. Täällä käytiin leirillä jo pari vuotta sitten. On maastot aika tuttu. Mitä te koette, että missä kohtaa tämä kisa nyt sitten ratkaistaan ja miten te olette olla mukana siinä? Kyllä mä uskon, niin kuin Tipo sanoi, niin tästä tulee varmasti aika tiukka kilpailu.
myöskin sen takia, että muutama ihan kärkikaveri on poissa. Kyllä mä uskon, että se menee sinne viimeiselle osuudelle, kun se ihan voitto ratkee. Me pyritään pysymään mukana, niin kauan kun pystytään, ja meillä on kaksi kovaa kulku sitten kaveria, sanoisinko kahdella viimeisellä osuudella. Meillä kyllä riittää sinne toivottavasti niihin ratkaisuihin ihan varmasti. Hyvä, kiitos teille Anne. Siellä joukkueella ollaan liikkeellä ja hyvillä mielellä ollaan rentomeinit tuolla päällä. Ja ketä sen teidän joukkueeseen kuuluu? Tänä vuonna meidän ykkösjoukkue on rakentanut juoksijoista Otto Simosas, Anton Kuukka, Severi Kymäläinen, Juhan Ruunesson, Aleksi Niemi, Pascal Buks ja Elias Kuukka. No, yrittäjä on sosiaalisen median perusteella ollut yksi näkyvimmin Jukolan valmistautuista joukkueista ja te saavutte Mynämäkeen jo muutama päivä sitten, niin miksi valmistautuminen täällä paikan päällä on tärkeää ja mitä kaikkea te olette nyt sitten oppinut täällä? No, se tuo meille tiettyä varmuutta siitä, että kaikki paikat on tuttuja ja me tiedetään, että miten täällä pitää toimia. Ei tule yllätyksiä vastaan, kun tiedetään paikat. Mitä merkitys Jukolan viestillä on Tampereen Pyrinnölle? No, tämä on yksi meidän kantavista voimista joukkueen rakentamisen kannalta ja me tehdään tätä käytännössä sillä tavalla, että kun tämä viestikilpailu loppuu sunnuntaina, niin seuraavalla viikolla aloitetaan seuraavan vuoden viikolla valmistautua. Okei. Elias, sä oot tällä hetkellä yksi niistä suomalaisankkureista, joilla etukäteen ajateltuna riittää sekä joukkuekavereiden taso, että sitten sun omat kyvyt ankkuroimaan joukkueen Jukola-voittoon. Minkälaisia ajatuksia se nostaa esiin ja miten sä oot varautunut ja valmistanut tähän sunnuntain aikaisen aamutaisteluun? No, päästä ankkuroimaan tässä meidän seurassa Tampereen Pyrinnössä, jos mä oon ollut 24 vuotta, niin Jukolan viesti ykkösjoukkue, niin se on totta kai kunnia tehtävä ja sitten vielä, että meillä on sellainen joukkue, joka voi oikeasti taistella siitä voitosta, niin mikä se hienompaa. Mä oon voittanut valmistautua koko harjoitustalve mahdollisimman hyvin tähän Jukolan viestiin, sen lisäksi Tiumilla ja sitten EM-kilpailuihin. Se on tuottanut sen, että musta tuntuu, että mä oon nyt elämäni parhaassa kunnossa ja on tosi kiva kyllä lähteä sitten 5-2-4 sunnuntai-aamuna maasta. Se kuulostaa hyvin suunnitellulta. Ja Seppo Välikirvelä on sun valmentaja, niin onko tätä ankkuriosuutta ja voittoratkaisua nyt sitten käyty valmentajan kanssa tarkkaan läpi, koska hänellä on myöskin kokemusta siitä? No, on sitä tässä nyt näiden muutamien valmennusvuosien aikana muutaman kerran käyty läpi, mutta ei nyt mitenkään kovin tarkkaa, että sellainen pikkuhiljaa. Ehkä vaan viikoittain. No niin, ja sitten Kari, mitkä on teidän tavoitteet Jukolan viestissä? Juosta hyvä juoksu lähdöstä maaliin. Ja toivottavasti ollaan tässä loppusuoralla kilpailemassa voitosta. Kuulostaa hyvältä, onnea teille. Vuonna sitten vihdoin se aika, että nousette korkeimmalle sijalle ja hiilin kivelle. No, miksei, mutta tässä nyt on joukkue valmistunut 1,5 tuntia sitten kaikennäköisten hässäköiden jälkeen, mutta yritetään vetää hyvin ja katsotaan sitten, miltä näyttää. Eli sulla on ilmeisesti uunituore joukkue siinä, niin kerrotko vähän, minkälaisella joukkueella lähdette Jukola viestiin tänä vuonna? No, viimein loukkaantuminen tuli 3 tuntia sitten. Nyt lähdetään sellaisella kuin Hani, eli Janik Mihels, sitten on Hatman Kuttunen, sitten on Marek Minar, Edgar Spertux, Samu Heiska, kukas mä oon kuulunut? Ani Russeborg, Ruslan Klippov ja sitten Juppo, eli Sunan Jussi. No, mitä tämä tarkoittaa joukkojen valmistautumiseen, jos se menee näin myöhään, tulee muutoksia? Niin miten te olette ennakkoon pyrkineet tähän valmistautumaan? Voi tulla viime tipaan muutoksia? Ja valitettavasti näitä tulee aika usein, että ei tässä mitään uutta. Jos nyt suna saadaan viivalle, niin se on ihan sama, missä se juoksee, niin se vetää hyvin. Hyvä, ja jatketaan sitten Esan puolesta. Miten te olette nyt hyödyntäneet sitä, että Jukolan viesti juostaan tässä aivan Turun kupessa?
miten se näkyy teidän valmistautumisessa ja ajattelussa? No ollaan verenattu täällä aika monta leiriä. Ja oikeastaan niin kuin aina kun ollaan Suomessa leirillä, niin onhan tämä se meidän toimialue, tai toimialueella tämä on, jokainen treeni on vähän niin kuin valmistelu. Teillä on joukkoissa myös ulkomaalaisjuoksijoita, niin paljonko he on viettäneet aikaa täällä Turun alueella tai Jukolan tyyppisissä maastossa? No, onhan ne viettänyt ja ehkä jopa enemmän kuin suomalaiset yleensä viettää täällä. Että se just, että mainitsit ulkomaalaiset, niin ehkä se ei meille oikein taivu se samalla tavalla, että ihmisiä me kaikki. Kyllä, he asuu ihan tässä samalla nurkilla kuin juostaan tänä vuonna. Tuossa huomasin mediaa seuratessani, että te olette päässeet erilaisiin video- ja television kuvauksiin ennakkoon, niin miten se näkyy teidän valmistautumisessa? Luoko se enemmän paineita vai onko se vaan mukavaa, kivaa, rentoa tekemistä ennen Jukolaa? No ollaan aina vältetty kaikki tällaiset sirkukset, että ei se ihan aina ole ehkä se meidän juttu ollut, mutta kai näitä pitää käydä. No mitä odotat nyt sitten tämän vuoden Jukolalla teidän joukkueen osalta? No varmaan sillä lailla, että päästetään juttu siinä kello 5-16. Eli sopiva etumahta pyrintöä. Se on hyvä. Kiitoksia. Eli siinä oli nyt kaikki tämän vuoden ennakkohaastattelut ja tilaisuus on näin loppunut.